sinun! Ei! Anka ime munaa! Käyn suoraan asiaan, kuten hanhenikin. Mitäs peispotrettia nämä ovat? Hakkaraisin pääsiäismunat yksin oikeudella vain teille. Voiko tämmöistä edes julkaista? Totta kai voimme. Kyllähän me Iltalehti-sanomissa julkaistaan kaikenlaista muutakin paskaa. Koirataikuri oli suosikkini. Kyllä tämä toisaalta sen voittaa. Sovitaan, että saitte kaupan päälle tuon suihin otan. Herranen, se piti olla ilmanen. Laita nyt edes mukaan munakello. Tänne, Lokki! Moi! Nimi alle. Otsikko Hakkaraisen pääsi, että mun huijaa myös alaikäiset katsomaan. Nyt tuli jytky! Kikkelikuvat on julkaistu jo Seiskassa!